naiset vierekkäisillä radoilla. Rollins, Pearson. Rollinsin pitää päästä tässä lähdössä mukaan. Silloin sen jälkeen kaikki on mahdollista. Dawn Harper, kova taistelija. Pystyykö murtamaan kaksikkoa? Lähtö menee kyllä uusiksi. Kyllä. Kyllä se lähtö tapahtuu ja Sally Pearson lähtee paremmin kuin muut. Ratkaiseeko jo ensimmäisillä aidoilla? Tulee johdossa, tasainen on rintama. Porter ahdistaa häntä ja sitten tulee erinomaisesti Rollins, joka nousee vielä ohitse. Brianna Rollins voittaa. Sally Pearson on kakkonen ja Tiffany Porter heittäytyy kolmanneksi. Brianna Rollins, maailmantilaston ykkönen, pitää pintansa ja suistaa Sally Pearsonin valtaistuimelta. Yhdysvaltalainen on tullut ryminällä maailman huipulle ja osoittaa kovimmassa mahdollisessa paikassa, että kantti kestää. 12.44 on tuo epävirallinen voittoaika ja Brianna Rollins on maailmanmestari. Pearson on kilpailussa kakkonen ja kolmossijan ottaa Tiffany Porter, jos oikein katsoin. Pearson saa erinomaisen hyvän lähdön, mutta Rollins on riittävän lähellä ja on kyllä ilmiömäinen viidellä viimeisellä aidalla ja näillä viimeisillä välillä. Hänen tämmöinen mekaaninen teho tuossa aitojen välillä on kyllä käsittämättömän kova ja hän tulee vastustamattomasti ja väkisin Sally Pearsonin johon, joka ei ole ihan siinä kunnossa tietysti takareisin vaikeuksien jälkeen, kun oli viime kaudella voittaessa olympiakultaa. 12.44 on voittoaika täällä 0,6 metrin vastatuuleen ja tässä on kyllä tämän kauden aitakuningatar. Ehkä parhaat juoksut osu sinne Yhdysvaltain yliopiston mestaruuskilpailuihin ja Yhdysvaltain mestaruuskisojen kesäkuun alkuun, mutta loistavasti hän on pystynyt pitämään kunnon yllä.